tässä. Okay, right now. And I think for this we don't need any translation. This was our great team this year in Saint-Tropez. This is a few of our president's team in our organization. Joachim, gibt es ein Passwort? Bei der ja klar, war doch dabei. Okay, brauche ich noch. Steht drin. Kennwort ist Start. Nur Start. S groß, ja. S groß und dann Rest klein. Ja. Schau, Start. Okay. Ich muss nochmal das E-Mail schicken, weil ich nicht bemerkt habe, dass es ein Kennwort ist. Nee, war dabei. Direkt unter dem Link war Code. Ja, aber ich habe es nicht gelesen. Okay, somebody missed the password start. Okay, then we can go on. So that is me. I'm grandpa, double grandpa, and I started because my father was very sick in 93. Eli minun isoisäni oli tosi sairas 93-vuotiaana. And yeah, what I was a radio and repairer for radios and TV. Eli korjasin radio- TV-mekaanikko, eli korjasin had no idea about nutrition. En tiennyt mitään ravitsemuksesta. And I was invited for a meeting. Eli minua kutsuttiin tapahtumaan. I joined this meeting. Liityin tähän tapahtumaan. And in the first 5 minutes I made Eli ensimmäiset 5 minuuttia tein näin. You know, me and nutrition 93, it was like God and the hell. Eli 93 Jumala heaven and hell. Ei ollut käsitystäkään siitä, että mitä on ravintolisät. But what was happened? We had 15 testimonial live on stage after the presentation. Presentaation jälkeen oli live kokemuksia 15 kappaletta. And I said, oops, this is what my father had. Eli tämä voisi olla jotain isälleni. So, and then they told me 30-day guarantee, and in a business presentation, I recognized I can't be rich to become a millionaire. Eli ymmärsin, että minusta voi tulla rikas jopa miljonääri sen presentaation aikana. Now my challenge was, my father was very sick, had half a year life expectation, and was in 4 different universities. Eli hän oli hyvin sairas, hän oli syöpää, hän kävi 4 eri yliopistollisessa keskussairaalassa. So I came home as a radio and TV repairer. Tulin kotiin radio- ja TV-mekaanikkona. I wake up my daddy at 2 o'clock in the night. 2 yöllä herätin isäni. And he just came from the last university back, and the professor said, Mr. Heberlein, that's it, maybe 6 to 9 months. Eli hän oli juuri samana päivänä käynyt sairaalassa ja lääkäri sanoi, että herra Heberlein 6-9 kuukautta ja se oli siinä. And now here comes the point, and this is the different. I was so on fire and I believed what these people told me on with their experience. Eli ymmärsin heti, mistä on kysymys ja mitä minulle kerrottiin, oli se, että jaa kokemuksia. So I will see your face. You understand this? Eli haluan nähdä kasvonne, että ymmärrättekö tämän. Okay, it takes 3 days discussion, hard discussion with my dad that he start. Eli 3 päivää silloin kävin vakavia keskusteluja isäni kanssa, jotta hän lähti käyttämään tuotteita. And I mean, when we have a discussion in the traditional deep Bavaria, that means that was a discussion. Eli silloin kun käydään syvällistä bavarialaista
keskustelua, niin se oli todella syvällistä keskustelua. And after 3 days, I was so pissed off. Olin niin pahalla tuulella 3 päivän jälkeen, että I put my hand on his shoulder laitoin käteni hänen olkapäälle and say, Daddy, ja sanoin, isä, if you don't take this stuff, you will not get back in health and I don't get rich. Is that what you really want? Eli kysyin häneltä, että mitä todella haluat, jos sinä nyt otat näitä tuotteita käyttöön, niin et parane ja minusta ei tule rikas. So the question for you guys this evening, did I know something about vitamin? Eli tiesinkö jotain vitamiineista, en sitten mitään. Did I know everything or anything about health and the system? Eli tunsinko systeemistä, tiesinkö mitään terveydestä? No. En. But this was the point. I mean, my daddy is still alive. And Eli we're talking isäni now. on edelleen elossa. And remember, this is really important for your story. If you meet somebody, you can say, Joachim, he meet his stuff, 93. And 93, his father had 6 to 9 months and he's still alive. Eli 93 vuotta, vuonna 1993 Joachimin isälle oli annettu puolesta vuodesta 9 kuukauteen elinaikaa, ja kun hän lähti käyttämään näitä tuotteita, niin hän on edelleen elossa. Te voitte kertoa tämän tarinan, kun te tapaatte omia asiakkaitanne. And what is the difference? It was my belief that this stuff will help him. Eli minä uskoin, että nämä tuotteet auttavat häntä. And this is what we are talking about. We are talking about, we understand us not with word, we understand us with feelings. Eli me emme ymmärrä toisiamme sanojen kautta, vaan me ymmärrämme toisia tunteiden kautta. So and this is what you can do even every day if you decide you want to do. Eli te voitte joka päivä tehdä tätä, jos te päätätte tehdä jotain. And of course you will find so many people which are waiting. I will call it waiting. Eli kohtaatte tilanteen, jossa päivittäin kohtaatte ihmisiä, jotka odottavat. And you will find a few, they start with you. Eli löydätte ihmisiä, jotka starttaavat kanssanne. I mean, how many people we need which are really on fire? 5. Eli kuinka monta todella tarvitsemme, jotka ovat todella tulessa? 5. Se on siinä. So, now we go back to my presentation. Mennään takaisin presentaatioon. You know, we make a short overview. This is me. I was worked on my own homes. I was working on the ceiling, on the concretes. This is all made. Kuvia kotoa, niin tein itse töitä muurauksen kanssa, katolla, laatotuksen kanssa. This was my second home, which I built on my own. Eli tässä on nyt toinen kotini, jonka rakensin omin käsin. Then we moved to Switzerland. Sitten muutimme Sveitsiin. So this was my first car, a white Opel. Eli ensimmäinen autoni oli vaalea Opel ja siinä vaihdan rengasta. Because with 18 I didn't know that my car have to be black. 18-vuotiaana en vielä tiennyt, että autoni pitää olla musta. So we had great times here with Osmo in, where was it? Las Vegas? Las Vegasissa oli mahtavaa kanssasi Osmo. Osmo on tuossa keskellä. These are only some impression for the world tour. We make an overview. Tässä muutamia kuvia eri vuosien world tourilta. And this is my view from Mallorca. Tässä on Mallorcan kodin. Where I built right now my new home. Jonne rakensin toisen kotini. How it will be at the end. Eli tässä muutama ensin rakennusvaihekuva ja sitten näette lopputuloksen. So, and now what we are talking about is for me an absolutely dream job. Eli mistä puhumme, niin minulle aivan absoluuttinen unelmatyö. And I promote, if I speak with anybody with what I'm doing, I speak like I have the best and the unique dream job
it's like vacation on a beach. Eli työni, kun puhun ihmisten kanssa, puhun kaikkien kanssa ja kerron, että työni on unelmatyö, jota teen uimarannalta. And the Maldives are 9 different Maldives which are able to drive team partners. Eli 9 eri motiivia, jotka on hyvä antaa omille jälleenmyyjille käteen. So, Marcus, you can just read this. Convince, health, money. See, you can just translate it. Eli luottamus, terveys, raha, turvallisuus, imago, sosiaalisuus, luksus, vakavasti otettavuus ja itsensä toteuttaminen. Okay, and I have to know this because if I talk with a new guy and I know a little bit of him, I know is he more on health or more money driven. Eli kun tapaan uuden henkilön, niin aina analysoin tilannetta, että onko hän enemmän kiinnostunut hyvinvoinnista vai ajaako raha häntä eteenpäin, onko se motiivina. I mean, if he's more social and health driven, I cannot speak that we have a car program with BMW, we have parties, we have a celebration, we have vacations. Eli jos hän on enemmän hyvinvoinnista kiinnostunut, niin en kerro auto-ohjelmasta, en kerro eläkeohjelmasta, en kerro yrityksen tai muista tarjoamista eduista. And I give you tonight some ideas what you can use for the right person. Eli annan nyt tänään muutamia ideoita, mitä voitte käyttää, kun tapaatte oikeita ihmisiä. And at the end, you need your own vision. What is your vision? Oman visionin. You know, the vision from Dubai was from a small village to a mega one of the modern city in the world. Dubailla oli pieni kylä aluksi ja heillä oli visio maailman moderneimmasta megakaupungista ja se on toteutunut. Yeah, this is what it, I mean, how can somebody be so crazy? He lived in a small village, a few thousand citizens, and he had in his head that he will create in a desert a 10 million city. Eli oli pieni kylä, jossa kyläpäälliköllä oli ajatus, että ihan crazy ajatus, että hän luo keskelle autiomaata, keskelle ei mitään kaupungin, jossa asuu 10 miljoonaa ihmistä. This is for me, you know, this is fascinating for me. Eli se on kiehtovaa minulle. And for the future, it will be the greenest city, and this in the desert. Eli tulevaisuudessa se tulee olemaan vihrein kaupunki ja se kaikki keskellä aavikkoa. So, and our visionary is Rolf Sorg. Meidän visionäärimme on Rolf Sorg. And I know his beginning. Ja tunnen hänet alusta lähtien. And I know where we are going. Tiedän, mihin olemme matkalla. And if you only recognize the way for the last almost 30 years, it's incredible. Ja kun katsot, mitä on tapahtunut aaltomaisesti viimeisen jo lähes 30 vuoden aikana, niin on aivan uskomatonta. Why I'm talking about this? Miksi puhun tästä? Because for the next 2-3 years, we have a completely change in the world. Meillä on seuraavan 2-3 vuoden aikana ihan mieletön mullistus tässä maailmassa, jossa asumme. The two biggest sectors which are growing in a new world. Ja 2 isointa sektoria, jotka kasvavat tässä uudessa maailmassa. Everything what have to do with quantum technique. Kaikki, mikä on kvanttitekniikan kanssa tekemisissä. And the second one is alternative health. Ja toinen on alternatiivinen hyvinvointi, eli vaihtoehtoinen hyvinvointi. So and I tell you something. Ja kerron teille jotain. Network marketing don't need you. Siis verkostomarkkinointi ei tarvitse sinua. Network marketing don't need an Joachim Heberlein. Verkostomarkkinointi ei tarvitse Joachim Heberleinia. The truths are, and you will see it in the next few months and the next 2-3 years. Eli totuus on, ja näette sen muutaman kuukauden aikana, seuraavan 2-3 vuoden aikana. Many people, we need network marketing. Monet ihmiset, me tarvitsemme verkostomarkkinointia.
In a few years, we have no more banker. Meillä ei muutaman vuoden kuluttua enää ole pankkiireja. We have no more which are in a store, like Henkilöitä, food jotka ovat store. kaupoissa. Everything goes automatical. Kaikki toimii automaattisesti. We have the first in Dubai, we have the first in Germany. Meillä on ensimmäisenä Dubaissa, ensimmäisenä Saksassa. You go in a food store, Menet ruokakauppaan, take the products, otat tuotteet, you go out without any cashier, eli menet ulos ilman, että sinulla on kassaneitia. and you see on your mobile your shopping list, and it's count, and it's going directly. That's it. Näet omasta kännykästä, mitä tällä kertaa ostit, ja kaikki toimii automaattisesti ilman henkilökuntaa. In the near future, no one you will find in a office for paperwork. Eli ettei muutaman vuoden kuluttua löydä enää ihmisiä, jotka ovat töissä toimistossa ja tekevät paperitöitä. I'm talking from now to 2030. Eli tästä hetkestä 2030 vuoteen. And honestly, who works to be as an employee for tax agreement? Eli Who wants to be in an office? kuka haluaa oikeasti tehdä toimistossa töitä konttorirottana? You know, the same was in the last 3 revolution for technical in the past. Eli se sama asia on tapahtunut tekniikan kehityksessä muutaman vuoden aikana. So we will be happy to have all this technique available. Olemme todella iloisia, että kaikki se tekniikka, mikä on tarjolla, on saatavissa. But what is the key in the future? Se, mikä on avain tulevaisuudessa, The key in the future is the human heartbeat. eli se avain on ihmisen sydämen lyönti. You will see all the people which can work like building construction and so, which have special skills working with hand and working with people like a nurse in a hospital, and the alternative people which are for take care for alternative medicine like me and you. This is what in the future will be needed. Niin se, mitä tulevaisuudessa tarvitaan, niin on henkilöitä, jotka tekevät töitä omilla käsillään, esimerkiksi rakennusteollisuudessa, tai hoitajia, jotka tekevät omalla käsillään töitä potilaiden kanssa. Ja sitten tarvitaan meidän kaltaisimmia henkilöitä, jotka tekevät töitä hyvinvointialalla. And here you see my old slide with 1.7 billion. And this is what I really want to show you. Tässä on vanha slaidi, jossa näkyy liikevaihto 1,7 biljoonaa US-dollaria, joka on vuodelta 2020. Halusin näyttää sen. And you know, we had a little bit more what I calculated 2019. Eli 2019 meillä oli hiukan enemmän kuin mitä minä laskin, olin itse suunnitellut kokonaisliikevaihdoksi. You see on the left side, 2021, the blue arrow, I was calculating 2 billion turnover. Eli olin tehnyt suunnitelman 2 biljoonan liikevaihdosta vuodelle 2021. What we achieved, 2.35, right? Mutta teimme 2,35 biljoonaa. I was calculating 2022, 2.4 billion. Eli tälle vuodelle olin tehnyt arvion, että kokonaisliikevaihto on 2,4 miljardia. Right now we are 34% in front of last year. Tällä hetkellä olemme kokonaisuutena 34% viime vuotta edellä. I was calculating very careful. Eli minä tein varovaisen laskelman. But you can see at the end, 2040, what is our goal? Mutta tässä näette, mikä on kokonaisliikevaihtotavoite vuodelle 2040, 65 miljardia. So, you see where we are right now, and you see where we are in the future. Näette, missä olemme tällä hetkellä, ja näette, missä olemme tulevaisuudessa. And I can tell you, the company make everything happen for the future that this could be happen.
Eli voin kertoa teille, että tämä yritys tekee asiat niin, että se tulevaisuus, minkä tässä esittelen, tapahtuu. Also Rolf Sorg is calculating 2037 for 42 billion because he will pronounce it very, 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 very careful. Eli Rolf Sorg ennustaa, että vuodelle 2037 konsernin liikevaihto on kasvanut 42 biljoonaan, koska hän haluaa esitellä varovaisen arvion. So we have such an innovating company, and all what we have to do is use stock demos. This is our job. Eli meillä on innovatiivinen yritys, ainoa mitä meidän pitää tehdä on käytä, puhu ja pidä We demoja. have no investment, we have no storage, we have no order to be entered, we have no invoice, we have nothing. Eli meillä ei ole näitä, ei tarvitse investoida rahaa, tuotteita ei varastoida, ei ole tilauksia, joita pitäisi käsitellä, eli PM-logistiikkakeskukset hoitavat ne kaikki. I mean, I'm really want to talk honestly to you. Think about, we have a complete self-employed company. Eli meillä on yritys, joka on täysin itsestään ohjautuva. And we can do what we want to do. Ja te itse saatte tehdä juuri sitä, mitä haluatte. And we have everything what the company do for us. Ja meillä on kaikki ne asiat, mitä yhtiö tekee puolestamme. I mean, the whole network marketing worldwide is by minus 15% turnover. Eli koko verkostomarkkinointiyritykset, jotka ovat alallamme, heidän tämän vuoden yhteenlaskettu liikevaihto on laskenut yli 15%. And we are by plus 34% right now. Ja me olemme tämän hetken tilanteessa plus 34%. And we are the only billion companies which are growing and growing in Motherland, Germany. Eli me olemme ainoa miljoonaluokan yritys, joka kasvaa ja jonka kotimaa on Saksa. I mean, you all know what's going on in Germany. Tiedätte kaikki, mitä Saksassa tapahtuu. Young generation, 70% from all new team partners are under 35. Eli young generation, eli nuori sukupolvi on ottanut vallan, eli yli 70% uusista rekisteröinneistä Saksassa on alle 35-vuotiaita. Unbelievable much power. Uskomattoman paljon poweria. Our business academy with 2,500 people are sold out in 5 to 6 minutes. Meidän live-business-akatemiat, joita järjestetään, niin joiden kapasiteetti on 2500 live-osallistujaa, ne myydään 5-6 minuutissa ne liput loppuun. And there is no difference between Finland and Germany. Ei ole mitään eroa Suomen ja Saksan välillä. There is no difference between Germany and USA. Ei ole mitään eroa Saksan ja USA välillä. I will tell you something. In Ukraine, we had last year the highest volume. More than before the war. Eli ennen sotaa Ukrainassa oli erittäin korkea liikevaihto. Highest volume, highest sponsor quote. Eli korkein volyymi, suurin sponsorointiprosentti. 1.45 million turnover. In which time? Now last month. Eli viime kuussa in Ukraine. Yeah. Ukrainan viime kuun liikevaihto sodasta huolimatta oli melkein 1,5 miljoonaa. Okay, so what is the business? Mikä on liiketoiminta? I explain it every day to my organization. Joakim, katsokaa, mitä tuossa alhaalla lukee. Look what he has right down below. What is the name of our group? Yeah, if I can do, you can do. But as a focus is, I train my organization. Don't use the word business, because a business is a mirror from your satisfied customer. Eli älkää kerran ja opetan omalle organisaatiolle, että älkää käyttäkö sanaa liiketoiminta, koska liiketoiminta on reflektointi tyytyväisistä asiakkaista.
So if you want to have a huge business, you have to have very much satisfied customers. Jos haluat ison liiketoiminnan, niin silloin pitää olla hyvin paljon erittäin tyytyväisiä asiakkaita. This is the whole secret. Siinä on se koko salaisuus. And how can I get much customers? Ja millä tavalla voi saada uusia asiakkaita? So for that we have the 8 steps. Sen takia meillä on 8-kohtainen ohjelma. So first step is, if somebody asks me, what are you doing? Why? Oh no, I don't need vitamin. Eli ensimmäinen asia, kun joku kysyy minulta, mitä minä teen, niin vastaan, että ei vitamiinit, en tarvitse vitamiineja. And I say, yeah, I have the same thoughts like you, but my father was 93, very, very sick. So I repeat my story, okay? Eli kun tapaan asiakkaan ja asiakas sanoi juuri mitä sanoin, niin toistan itseäni ja kerron todellakin sen, mitä 93 tapahtui isäni kanssa. And you know what, Joachim, too? I figured out we have more and more and better doctors, we have more and better medicines and more obese and sick people. No, tiedätkö mitä minä olen huomannut, että meillä on enemmän parempia lääkäreitä, meillä on enemmän ja parempia lääkkeitä, mutta meillä on enemmän lihavuutta ja enemmän sairaita ihmisiä kuin koskaan aikaisemmin. And then I have my famous Picasso, and top. Eli siinä minulla on oma Picasson maalaus tässä kotona. you all know this Picasso. I call it Picasso, yeah. Eli kaikki tiedätte, mikä minun Picassoni on, eli minulla on mitään taulua ole, vaan and you know what? If somebody's interested and want to do the business, I said, okay, one moment. Eli jos joku sanoo, että on kiinnostunut ja haluaa tehdä liiketoimintaa, bisnestä, niin sano, että odota hetki. Before we can start, we must make a test. Eli ennen kuin voimme aloittaa, niin meidän pitää tehdä yhdessä testi. If you can do it, sorry, you can start with us. Eli jos et läpäise sitä, niin olen todella pahoillani, että et pääse meidän liiketoimintaan mukaan. And Joachim too. This test is very, very difficult. Eli kun tunnette Joachimin, niin tämä persoonallisuustesti on hyvin vaikea läpäistä. So we all do it live together. Okay, you are Joachim too. I am the sponsor. Okay. And I said, okay. Ja minä olen sponsori. Sinä olet Joachim kakkonen ja minä olen sponsori. You can sign a circle. Eli sinä osaat piirtää ympyrän. Okay. Do you have a toilet at home? Onko sinulla vessa kotona? Vessanpönttö. Okay, then we make the toilet here. Eli sitten ylös ympyrä ja alas vessanpönttö. And now we need a bowl. Our stomach and bowl. Eli sitten tarvitaan tällainen ohut naru, eli joka kuvaa suolistoa ja mahaa. So we make a cut in your bowl and look inside. Eli teemme saksilla leikkauksen suolistosta ja katsomme, mitä se sisältää. No, I open it and look inside your bowl. Eli avaan sen ja katson, mitä se sisältää. And I see all the things what we don't need. Eli näen niitä asioita, mitä kroppamme ei tarvitse, ne on merkitty miinuksella. This we're doing in the toilet. Eli ne menee sinne vessanpönttöön, pottaan. So, and all things which give us energy. Eli kaikki ne asiat, jotka antavat meille energiaa. The plus. No se plusmerkki. Goes over your bloodstream into your cell and give energy. Eli verenkierron kautta soluihin ja solut antavat sinulle energiaa. And what's happening? Ja mitä tapahtuu? You're smiling much more like now. I don't know how you do it, but you will smile a little. En tiedä, miten teette, mutta nyt se pallo todella hymyilee, eli boltsi. So, and everybody's happy and say, oh, that's it. Kaikki ovat iloisia ja sanoo, tässäkö se nyt oli, todellako? Wow. And Joachim, what must I do right now?
Eli Joachim, mitä minun nyt pitää sitten tehdä heti? It's very easy. Se on tosi helppoa. I give you the access to my testimonial group. Eli minä annan sinulle sisäänpääsyn minun ryhmään, jossa jaetaan kokemustarinoita. Then you read and feel 25 testimonial from the product and from the business group. Eli siinä ryhmässä on 25 tuote- ja 25 business-kokemusta. Sinä luet ne. Yeah. So I will show you later a little bit, and I go back to the 8 steps. So here's my. Eli näytän siitä kohta hieman myöhemmin lisätietoja, mutta mennään takaisin tähän 8 askeleen ohjelmaan. Sometimes I need, but is 5% a little bit more information about safety and sport. Eli joskus tarvitaan noin 5% henkilöstö kohtaan tarvitsevat hieman lisävarmistusta ja tietoa esimerkiksi urheilijoista. So, and point 4 is, if somebody asks me, okay, how can I get my products for free? Eli kun joku kysyy, että miten ne tuotteet saa ilmaiseksi. I explained, we share testimonials and so on. So, you kerron, know everything. I don't have to explain you tonight. Eli kerron, kuinka jaan kokemuksia, en selitä sinulle kaikkia nyt tänään. So, and if you make a little bit more, step 5, so you can give all the information to your manager. A manager are using product, sharing testimonial, speak, and that's it. Eli sitten jos teet vähän enemmän, niin saat aikaan managereita, ja managerit tekevät ihan samaa, eli he käyttävät itse tuotteita, kertovat niistä. Ja and you know, all the effects, and on top, we can save it, we can go on, okay? So, explanation what we have to do. Eli nyt, mitä sitten pitää tehdä, kun uusi lähtee liikkeelle? Use talk demos, this is our job. Eli use talk demo, eli käytä, puhun tuotteista ja demoan niistä. And if I have a new team partner, ja kun meillä on uusi jälleenmyyjä, team partneri, a new team partner is looking for the best price, and this is foreign autoship. Eli kun uusi lähtee liikkeelle, niin hän haluaa halvimmalla hinnalla tuotteet, ja sitä kutsutaan kestotilaukseksi. Then he can create his own testimonial. Sitten pitää luoda oma menestystarina, kokemus. The next point is read and feel minimum 25 testimonials for products and business. Eli lue ja kuule vähintään 25 menestystarinaa tuotteista ja bisneksestä. So download the free apps. Lataa vapaat appit, eli Fitline ja PMTV. And create your own picture folder on your smartphone. Rakenna omaan älypuhelimeen kuvagalleria. Look. Tähän. On my smartphone, I have my favorite 100 pics. Eli minun omassa puhelimessa on minun suosikki 100 kuvan kokoelma. Look. And this girl. Ja tämä tyttö is now this. Ja on nyt täällä oikeassa alareunassa. 2002 starttia 2017. And if someone asks me, hey Joachim, what are you doing? Jos joku kysyy minulta, hei Joachim, mitä sinä oikeasti teet? If I tell you the truth, I'm almost to prefer to do nothing. You want to join? Eli kun kerron totuuden, niin silloin melkein kerron, että oikeastaan en tee mitään, että haluatko liittyä tähän liikkeeseen, joka ei tee yhtään mitään. Yeah, okay, this sounds good. Eli toinen sanoi, että no se kuulostaa aika hemmetin hyvältä. So, and how it works? No miten se sitten toimii? I put my phone out. Eli otan puhelimen esiin. Open the folder with my 100 pics. Avaan sen folderin, jossa on ne 100 kuvaa. And then I give you it in your hand. Annan sen sinun käteesi, ota se vastaan. And then I say, okay, look to the pictures. I want to have it, haluan sen. So, and you know, here's pictures, testimonial. Kuvia, tuotekokemuksia. Oh, gold medals.
kultametallisteja olympialaisista, painohallintaa, much fun, yhteisiä tapahtumia, vähän program, autoohjelmakuvia, babies, lapsia, iltajuhlaa, party, mekkokuvia, muutama presidentti. and you know what? Tiedätkö mitä? I shared this folder with Marcus and he shared it with you. Eli konferenssin päätteeksi jaan tämän tietopankin Markukselle, enkä anna sitä kenellekään. I don't give it to anybody. I'm sure. I will keep it to myself. Yeah, but I'm very sure that you have your own folder, but you can give this folder. You have a look, of course, you can look, you can give this folder to your team partners. Eli on varmaa, että teillä kaikilla on omassa puhelimessaan jo valmis tietokanta, jossa on vähintään 100 kuvaa, mutta jos nyt haluatte vilkaista sitä tänään illalla sitten Joachimin jakamaan, niin voitte sen ottaa käyttöön tai sitten voitte olla ottamatta käyttöön. Valinta on teidän oma. So. I say the link will be in 1 hour in our Facebook group, that they can download it directly. Yeah, perfect. Look, back to work. Again. Takaisin töihin. So, you have a new team partner. Sillä on uusi jälleenmyyjä. What are you doing with this team partner that he can really start? Mitä teet sen jälleenmyyjän kanssa, että hän voi oikeasti aloittaa? I mean, you can give him also information about the vitamin, or you can give him also information for testimonials. What's happening with the testimonials for product and business, and he needs testimonials. Eli voitte valita, että annatteko hänelle argumenttioksennuksella kaikki tiedot kaikista tuotteista, vai annatteko 25 tuote- ja business-testimonialia ja annatte hänen nauttia niistä ja jakaa niitä. Again, I was telling you at the beginning the story from my father, right? Ihan aluksi kerroin tarinan isästäni, eikö totta? And please recognize, I didn't know nothing, really nothing about vitamins, GMB, with all the facts from the company. I only got home with the testimonial, with the fire, with the hope I can help my father. Eli todellakin 93, kun tulin kotiin ja minulla ei ollut käsitystä liiketoiminnasta tai en tuntenut tuotteita, en tiennyt mikä on GMP ja kaikki ne hienot asiat. Mutta minulla oli innostus siitä, minä halusin aikaan sen efektin, että näillä tuotteilla pystyn aidosti auttamaan omaa isääni. And you know what? In 10 days I had 105 customers on the product. Minulla oli 10 päivän jälkeen 105 omaa asiakasta. 150 päivässä. Without internet, without Facebook, without social media, we had absolutely nothing. Ilman internettiä, ilman Facebookia, ilman sosiaalista mediaa, meillä ei sitten ollut todellakaan yhtään mitään. I was only complete crazy. I could not understand the world. Olin ihan sekaisin, olin hullu. En pystynyt ymmärtämään tätä koko hullua maailmaa. And I'm still on fire. I cannot believe that this is really happening. I tell you. Persus on ihan tulessa, en pysty niinku kuvittelemaan, että se kaikki mitä nyt tapahtuu, niin kuin oikeasti tapahtuu. I saw the testimonial, I saw 30-day guarantee, and I saw I can be rich, free and millionaire. Eli take it once more. I saw the testimonial on stage. Näin testimonialit. 30-day money back guarantee. 30 päivän täysi tyytyväisyystakuu. And I recognized with this system, I can get rich, can millionaire, live my free life. Ymmärsin, että tällä järjestelmällä voin olla vapaa, voin olla miljonääri ja voin elää sellaista elämää, kun todella haluan. I never ever heard something like this. En ollut koskaan siihen mennessä kuullut mistään sellaisesta kuin mitä and as they told me, I have to make my organization successful, otherwise I cannot grow.
Ja minulle kerrottiin, että minun pitää auttaa minun omaa organisaatiotani menestymään, koska jos en auta heitä, niin he eivät kasva. I mean, in each company on this world, what I know, if you make someone better like you, he will kill your job. Eli jos olet töissä perinteisillä markkinoilla ja sinä autat siinä yrityksessä jotain tekemään työnsä paremmin ja paremmin, niin lopputulos on se, että sinä olet kohta itse työtön. Honestly, I need a few months to bring this dream job in my head, so I can believe that is true. Eli minä tarvitsin silloin muutaman kuukauden aikaa, että pääni työskentelijä prosessoi sen asian, että tämä asia on ihan täyttä totta. And if he made his work, my new team partner, and write down keynotes for the testimonial, we make the second meeting. Ja kun minun uusi henkilö lähtee liikkeelle ja tekee ensimmäiset muistiinpannot ja ottaa ne kokemukset käyttöön, niin sen jälkeen vasta järjestän toisen tapaamisen. So because his job is to read the testimonial alone without me. Eli hänen tehtävänsä on nyt yksin lukea ne kokemukset yksin ilman minua. And you know what's happened? If you do this in that way, by the second meeting, your new team partner say, ja nyt kun teet sen juuri tällä tavalla, this and this and this. Eli kun teet sen tällä tavalla, niin siinä toisessa tapaamisessa tulet huomaan, että se uusi henkilö sanoo, että hei, innostuin tästä niin, että tein näin ja noin. So and then we make the second meeting. So then we make a registration for the next business academy. Eli toisessa tapahtumassa rekisteröidymme yhdessä seuraavaan business akatemiaan. Then we train the 8 steps. Ja sitten sen jälkeen harjoittelemme yhdessä ne 8 askelta, jotka äsken näytin. Training mean I ask you, you and my new team partner, I ask you, hey Joachim too, I don't need vitamin. Eli sinä olet Joachim Kakkonen, istut vastapäätäni ja tehdään harjoitus, jossa minä sanon Joachim Kakkoselle, että hei, en minä tarvitse vitamiineja. And Joachim 2 say, Joachim 2 sanoo, hey, I thought like you, but I saw all these testimonials. You could not believe what's happened with that things. And you know what? We have more and better doctors. We have more and more medicine and more sick people. Eli uskomatonta, että tutustuin näihin tuotekokemuksiin bisneksestä ja tuotteista. Ja uskomattomin asia on se, että meillä on yhä enemmän lääkäreitä ja parempia lääkkeitä ja ihmisiä, jotka voivat huonommin. So my team partner can go out and are not scared. He know exactly what he have to say. Eli minun teampartneri voi mennä ulos tekemään töitä ja hän ei ole peloissaan ja hän tietää tarkalleen, mitä hänen pitää tehdä. And then I make step 2. Ja sitten tulee vaihe 2, askel. And then he explain me in half a minute what is a system. This is immune system, this is regeneration. Ja eli sitten hän puolessa minuutissa kertoo, mikä on tämä järjestelmä, eli kyse on immuunijärjestelmästä ja palautumisesta. I mean, Markus and Osmo made the translation for my videos. You only have to have a look. Eli Markus ja Osmo ovat kääntäneet 4 videota, teidän pitää vain klikata video auki ja katsoa. And your new team partner can look it by himself, right? Ja teidän uusi jälleenmyyjä voi katsoa sen itse kohta YouTubesta, omasta puhelimestaan, tabletilta tai tietokoneelta. You make only once a training with him to control it. Sinä teet vain yhden kerran harjoituksen hänen kanssaan, miten näitä uusia työkaluja voi käyttää, ja sitten loskiets, eli sitten lähdetään liikkeelle. And then you know your new team partner a little bit better, so you can talk with him about goals and vision. Ja sitten kun tunnet hieman paremmin uuden jälleenmyyjäsi teampartnerin, voit puhua hieman visioista ja tavoitteista. Believe me, you cannot motivate another people. Uskokaa minua, että et pysty motivoimaan toista ihmistä. What you can do is to believe in someone, but really believe, see something in someone,
Eli se, mitä sinä voit tehdä ja mitä sinun pitää tehdä, niin sinun pitää todella uskoa siihen toiseen henkilöön, todella uskoa. And so you can help that he believe in himself, and so you can help to create and say and write down his goal. Ja se, että autat häntä opettelemaan luottaa itseään ja että hän hetken kuluttua sanoo ja kirjoittaa omat tavoitteensa. So this is what you can do. And so the rest is normal. I mean, a name list. Then you plan. You make a plan with the first meeting, with the first prospects. Eli loppu on ihan samaa perustaa, eli tehdään yhdessä nimilista, mietitään omat kontaktit, suunnitellaan tulevat tapahtumat ja asiat, joita teette yhdessä. And only 3 more steps. Keep it simple. Only if it's simple, it's duplicatable. Eli 3 asiaa, että pidä asiat yksinkertaisena. Jos ne ovat yksinkertaisia, niin ainoastaan silloin pystyt tuplaamaan ne. I mean, if you make a presentation with 2 hours and explain everything. Eli jos pidät 2 tunnin presentaation ja selität kaikki juurta jaksain. Your friend will be very impressed. Eli sinun ystäväsi on todella vaikuttunut. And then you ask him, "Oh, you like it?" He said, "Yes." Eli kun sinä kysyt, että piditkö nyt siitä, mitä kerron, niin hän vastaa, että no totta Mooses. You want to help to share all this stuff? Oh no. Ja oletko nyt valmis jakamaan sen kaiken, minkä 2 tunnin aikana sinulle kerroin? It's very simple because he saw 2 hours deep vitamin and body construction, and then ask him if he want to join. Of course he say no. Eli kun pidät sen 2 tunnin tuotepresentaation, jossa käyt hyvin yksityiskohtaisesti läpi, kuinka keho toimii, mikä on kehon merkitys ihmiselle, ja kun sinä sitten kysyt sen 2 tunnin jälkeen, että no, lähdetäänkö yhdessä liikkeelle, niin vastaus on ihan taivaan tosi ei. If you make this presentation, you hold your optimal sit in your hand and talk about 20 minutes with fire, with really fire about the testimonial. You show him picture, and he make all the presentation by himself. Eli that's it, Joachim. Eli that's it. Kun sinulla on 2 minuutin presentaatio, jossa sinä kerrot, mikä se on se optimaalisetti, ja näytät ne kuvat, jotka on puhelimessa kohta kaikilla, niin se henkilö, joka istuu vastapäätä, niin kuin siinä videossa Joachimin vastapäätä istuu henkilö, niin hän pystyy tekemään sen samana iltana vaikka 3 ihmiselle. So, and then you only can grow if you get new team partner. Eli voit kasvaa vain, jos saat uusia team-partnereita. Each problem you will solve with new team partners. That's it. Eli joka ratkaisee uuden team-partnerin jokainen ongelma. And this is because we had the same shit situation 2006 to 2012 in Germany. Meillä oli se sama paska tilanne kuin mikä teillä on nyt Suomessa 2006 vuodesta 2012, eli 6 vuotta. I mean 6 years in a row with hard fight in a press, with hard fight with lawyers and only shit on a table. Eli pelkkää paskaa 6 vuotta, eli negatiivista julkisuutta, paljon keskusteluja asianajajien kanssa, ihan pelkkää paskaa Saksassa 6 vuotta. Yes, if you are the best in the market, you will have much fighters against you. Eli muistakaa se, että jos te olette suurin markkinoilla, niin kuin me olimme, niin silloin teillä on paljon vihamiehiä. So, and then I started with testimonial and with Cellreset. Eli sitten lähdin Cellresetin kanssa, joka on painonhallintaohjelma, ja tuotekokemusten kanssa liikkeelle, niin siinä se on. And I did not wait for my team, I did it. En odottanut, että tiimi tekee jotain, minä tein itse. And I said to my team, I will get every year, this is my goal, the world tour. Eli sanoin omalle tiimille, että pätevöidyn joka vuosi World Touriin, joka on PM:n vaikein matkakilpailu. I mean, the only person in this world
which achieved 11 from 11 World Tour is your upline. Eli ainoa henkilö tässä maailmassa, joka 11 vuotta peräkkäin, niin siis World Tour-kilpailu on järjestetty 11 vuotena, niin Joachim, eli meidän ylälinjamme, on ainoa henkilö PM:ssä, joka on tehnyt sen 11 kertaa peräkkäin, eli hän on ollut joka kerta mukana. And the first World Tour was 96. We was 11 person. Eli 96 vuoden World Tourilla meitä oli 11 henkilöä. I was on. Olin mukana. And then with a good lifetime from 2002 to 2004, we had 3-time Key West. Eli Good Life-aikoina 2002-2004 olin 3 kertaa Key Westissä. So, and the only one make every 3 World Tour was me. Ja ainoa, joka oli niillä kaikilla kolmena vuotena peräkkäin silloin Is oli there minä. some difference between you and me? No mitäs eroa, tai onko meillä jotain eroa sinulla ja minulla? I mean, I'm sure you speak much more languages and better language than me. Eli suurin osa teistä puhuu enemmän kieliä ja paremmin kieliä kuin minä. So there's no different. The difference is se ole I erottava am asia. full on fire for fascination what I can do for us as people. Eli olen niin liekeissä, olen niin fascination, olen niin innostunut, mitä voin tehdä muiden ihmisten puolesta. So we can save this slide. This is only said if you have this presentation, what you get, you can look. You can have a look without PM, with PM. What is the different? Eli tässä vähän ajatuksia, että voitte katsoa, että mikä on ero ilman PM:n kanssa. No. And here is what is it really worth if you have 100 euro on your paycheck. Eli tässä on se, että jos sinulla on 100 euron kuukausisekki. If you have 60,000 on your bank account. How much? 60,000 euro on your bank account. Ja jos sinulla on 60 000 euroa pankkitilillä. You have 2%. Ja saat 2% korkoa. That means 1,200 euro is 2% from 60,000. Eli 2% 60 000 eurosta pankkitilillä on 1,200 euroa. That means by 12 months is 100 euro per month. Eli 100 euroa on 12 kuukauden jälkeen 1,200 euroa. So, how many people do you know which have between 500 and 1,000 euro in Finland? How many people you know that have income between 500 and 1,000 euro income with Fitline? Kuinka monta ihmistä tiedätte Suomessa, jolla on 100-500 euroa kuukausituloa Fitlinen avulla? There are a lot. Meillä on paljon ihmisiä. For example, 1,000 euro income per month. Eli 100 euron tulot PM:stä kuukaudessa. With 600,000 euro on your bank account to have this safe. Eli 1,000 euron tulot PM:stä, niin silloin pankkitilillä pitää olla 600 000 säästö. I mean, if you earn 1,000 euro in your organization, that is a worth around about 600,000 euros. This is a real worth from your organization. Eli silloin kun saat 1,000 euron tulon kuukaudessa, niin se todellinen arvo sinulle on 600 000 euroa. And I tell you what, it's much more easier to get 1,000 euro from Fitline or to save 600,000 euro on my bank account. Eli on paljon helpompaa saada PM:ssä 1,000 euron tulot 12 000 vuodessa, kun että saat omalle pankkitilille 600 000. So I mean, the KISS conduct information start and school lessons. Eli KISS, eli suudelma on kontaktit, informaatio, startti ja koulu. So everywhere where I am, I have no presentation. Eli aina kun olen liikkeellä, niin minulla ei ole presentaatiota mukana. Why I don't go with any presentation to my meeting? Miksi en mene presentaation kanssa tapahtumiin?
I mean, not a meeting like today, a meeting when I meet a new guy. Eli ei siis tämmöisen tapahtumaan, jossa olen teidän kanssa, vaan kun olen menossa tapaamaan uutta henkilöä. Because this guy is watching me. Koska se henkilö katsoo minua. And if I explain to ask for a paper, to ask for a pen, I even have no pen with me. Eli kun menen tapaamiseen, niin pyydän paperia ja pyydän kynää, koska minulla ei ole edes kynää mukana. Some of you are laughing, but this is what I'm making really extra so. Eli jotkut teistä nauravat nyt, mutta teen tämän tarkoituksellisesti juuri niin kuin sanon. Ei ole I go edes to the kynää waiter mukana. and ask for 2 pieces of paper and 2 pens. Eli kysyn, että onko sinulla 2 paperia ja 2 kynää. And really, if I make this system with you tonight, you were the first time when you get in touch with Fitline and I make a presentation like this on a paper and I show you my mobile with the pictures and I tell you really on fire the testimonial. What do you think? Eli kun minä tapaan sinut ensimmäistä kertaa nyt illalla tänään ja teen teille nopean presentaation kynällä, jota se edes ei ollut minulla olemassa, jonka sain. Näytän sen presentaation, joka kestää 2 minuuttia ja 31 sekuntia ja sen jälkeen näytän puhelimesta This is a question. Kokemukset, niin silloin mitä luulette, että tapahtuu? You think it's easy, it's simple, I have the best company, okay, I believe him, I can check it out maybe later. Also se, että on helppo herättää se luottamus. Onko se helppoa? Kyllä. Onko se yksinkertaista? Kyllä. No onko se sitten paras yritys, niin sen voi selvittää myöhemmin. This is exactly what I mean. Eli se on juuri mitä tarkoitan. So, and if someone want to know how you explain the business, what is Joku haluaa necessary? tietää, miten sinä kerrot tämän liiketoiminnan. I mean, I save all this slide, you know, 3 main steps. Eli säästän tästä kertomisen, koska te tiedätte ne 3 pääaskelta. But the most important thing are, Mutta kaikkein tärkeimmät asiat ovat, can you tell me and explain why I should make manager position? voitteko te kertoa minulle tai selittää, että miksi minun kannattaisi toimia managerina? Think about for yourself. Ajatelkaa, How many points do you have? How many points you can tell me to make manager position? kuinka monta asiaa voit kertoa, että miksi kannattaa lähteä manageriksi? And now if you tell somebody why the manager position is the most important key position, Ja miksi todellakin manager-asema on se tärkein avainasema? because I have the maximum discount, I can refinance my product, complete access to the marketing plan, just you can translate, Markus. Eli ensimmäinen ja tärkein avainasema. Paras alennus, voi helposti päästä tilanteeseen, jossa saa tuotteet ilmaiseksi, saa täydellisen koko markkinointijärjestelmän avaavan liiketoimintamahdollisuuden, 6 eri tulonlähdettä, saat tunnistusta, oman manager-pinssin, voit rakentaa ilman kiinteitä kuluja omaa tiimiä loputtomasti, voit toimia askeleittain paikalliseen ja taloudelliseen riippumattomuuteen, ja sinulla on mahdollisuus hyödyntää erityistarjouksia, kuten 3 kertaa vuodessa on Action Pack, eli saat lisäansioita, ja sinulla on sitten mahdollisuuksia, kun kasvatat omaa liikevaihtoasi jopa autoon, useisiin lomamatkoihin, ilmaisiin koulutuksiin ja eläkeohjelmaan. Okay, recognize only with benefits you can move and inspire people. Eli näiden etujen avulla sinä voit liikuttaa ja innostaa ihmisiä. I mean, this you can read afterwards. This is only the same in sentence, okay? Eli voitte lukea tämän jälkikäteen, mutta siinä on sama lauseina. So, step 5 is very easy to explain. You have to explain why he become manager, what are the benefits, and then you explain if you show them the new manager, what do you show a new manager? The same step what I told you. You use the product, you go for the testimonial, and you share it. Eli kun
manageri sitten lähtee liikkeelle ja hankkii itselleen managereita, niin silloin heidän kanssa toimitaan yhtä yksinkertaisesti. Use Talk demo. So, and if you have 5 managers in your organization, you have a passive income around about 250 euro. Silloin on 5 manageria omassa organisaatiossa, niin saat passiivista tuloa 250 euroa kuukaudessa. I will tell you something. You can check it out in your own organization. And IMM have between 3 and 5 manager maximum. Eli voit sen tarkistaa omasta organisaatiosta. IMM:llä on maksimissaan 3-5 manageria. I mean, I have far over 300 presidents in my organization. Minulla on jo yli 300 presidenttiä omassa organisaatiossani. What do you think by 100,000 points, how many managers you have in your organization? Eli kuinka monta manageria on presidentillä, jolla on 100 000 pisteen kuukausiliikevaihto? So normally you counting one manager are 500 points. Eli yleensä lasket Multiplicated with 200. pistettä. Multiplicated with 200 is 100,000 points, right? Eli kun se kerrotaan 200, eli kun sinulla on presidenttinä organisaatiossa 200 manageria, kertaa 500 pistettä, niin se on 100 000 pistettä. This is paper theory. Se on paperiteoriaa. And praxis, the real life, all my presidents counted by 100,000 points have between 55 to 67 managers. Eli kaikki minun presidenttini, kun katsotaan sitä todellista Very necessary. Write it down. 55-67 manageria omassa organisaatiossa. Now you can He calculate. tekevät sen 100 000 pisteen liikevaihdon joka kuukausi. Now you can calculate for president. Eli nyt kun you can calculate for president. Yeah. If you know the numbers, you can calculate how much manager I need for president. Eli nyt kun haluat presidentiksi, niin nyt sinulla on laskentakaava siihen, että kuinka monta manageria tarvit omaan organisaatioon, jotta olet presidentti. I mean, if you have 5 managers in your first line. Jos sinulla on 5 manageria omassa ykköstasossa. And in your second line you have 25, and in the third line you have 125. Ja silloin kakkoslinjassa 25 ja kolmannessa linjassa 125 manageria. So if you can explain what is the benefit and how you start what I told you tonight, so this is very easy, right? Eli on helppoa, kun mitä kerroin teille ihan aluksi, miten voit startata. And here show you the way how the Chinese people are working. Tässä näette, kuinka kiinalaiset tekevät. The Chinese people working, because I introduced them also 2012, and I said sharing testimonial, producing and sharing testimonial. This is what I told them. Eli 2012, kun tapasin ensimmäistä kiinalaista omassa organisaatiossa, niin kerroin heille tämän yksinkertaisen tavan, eli käytä tuotteita, kerro ihmisille tuotteista ja jaa näitä tuotekokemuksia. And you know what they are doing? Ja mitä he tekevät? If you will be a new team partner by a Chinese guy, he says your first task is to make 10 ordership in your first line. Eli kun olisit organisaatiossa olevan kiinalaisen uusi jälleenmyyjä, niin hän kertoisi sinulle ensimmäisessä tapaamisessa rekisteröitymisen siis jälkeen, että sinun tehtävä on hankkia ensimmäiseksi omaan ykköstason 10 kestotilaajaa. So, and in your fourth level you have 1 million. In first level you have 1 million. In fourth level, if everybody makes the same in your fourth level. Okay. Eli kun kaikki tekevät samoin, niin silloin 4. tasolla sinulla on jo 1 000 000 pistettä. So key position, manager. Eli avainasema, manageri. So, I mean, these are all things I don't have to explain you. We are in so many countries. Eli näitä asioita ei tarvitse selittää, olemme niin monissa maissa. No, and the rest, I give you all the rest of the information.
but this is what you can look afterwards, the 4 components. Eli 4 komponenttia, mitä voitte katsoa jälkikäteen. You have to know what is the advantage, what are the key facts for our company. Teidän pitää tuntea meidän yrityksen avaintekijät. You must know where we are going. Teidän pitää tietää, minne olemme matkalla. So, about the key facts for the vitamin. We have the fastest vitamin in the world. The cocktail tastes really good, pretty fast result. It's so super easy to use. You couldn't believe it. Wonderful quality. It knows the best quality. Reduce the biological age. Unbelievable. Eli tässä huomaatte nämä uskomattomat asiat, mitä meillä on tarjolla. Maailman nopeimmat vitamiinit, ne maistuvat niin kuin koktaaleilta. Saatte aika nopeasti tuloksia, ne ovat superhelppoja käyttää. Yeah, and so our marketing plan is the same. Sama juttu markkinointijärjestelmästä. You need points. So, sinun pitää tuntea nämä ydinkohdat. And if I have you as my new prospect, I will ask you, hey, what qualities do you bring in? Eli kun minulla on uusi prospekti kiinnostunut, niin minä kysyn, että mitä ominaisuuksia sinä tuot mukaan tähän tiimiin? I think you are really positive, you look good, you have much power, what else? Minä sanon, että sinä olet tosi positiivinen henkilö, näytät hyvältä, sinulla on tosi paljon poweria, mitä muuta tuot mukanasi? So, okay, superlative, and now superlatiiveja. And now you have to create a dream job. Ja sinun pitää luoda unelmatyö. So I can tell you for this example. Voin antaa esimerkin. Okay, here. Hier, warte mal. Du, ich melde mich gleich. Ich habe noch Zoom. You can say, okay, I have here a hotel in Dubai. Sinä voit sanoa, että minulla on hotelli Dubaissa. This is what many people say about Fitline. I have some vitamins. Eli monet puhuvat Fitline, että minulla on niitä jotain semmoisia vitamiineja. Or I can say, hey, this accommodation is only 1 minute walk from the stunning beach. You could not believe it. It's Dubai, covered blue waters. It's a Giza Palace. It's on a flavorless 500-meter long private beach. You know, this is all the thing what I will tell you with all the facts from the company. You have to make a dream company like this. Eli teidän pitää esitellä se niin kuin Joachim äsken teki, eli PM-tuotteet ja yritys, että se on se unelma, niin kuin se olisi metrin päässä kirkasvetisistä puhtaista vesistä, 500 metriä pitkä yksityisranta. I can tell you this is a house in Mallorca. Voin sanoa, että tässä on taloni Mallorcalla. Or I can tell you Senza Bonella Villa in a really modern style with a spectacular frontline location with direct access to the sea in a Sol de Mallorca area. The unique luxury villa enjoys an impressive sea views and has a glorious overflow pool high above the sea. Your guest will be in a dream world. Eli sinun vieraasi ovat unelma maailmassa. Ja se tapa, miten sitä promootio rakennetaan, niin siitä on nyt kysymys. Onko ne kädet etutaskussa ja otsa kumarassa vai tehdään se niin kuin Joachim äsken teki esitellessään teille, miten hän kertoo siitä hänen omasta unelmavillastaan. So, I mean, that's it for today. I think you know what I mean. Eli se on kaikki tältä päivältä. Tiedätte nyt todella, mitä tarkoitan. So. We make the final picture. Okay, one moment. I make my screen big. Everybody can look. Okay, give your best smile, your L. Ready, go.
Thank you very much. So Thank you, any Joachim. Questions? Kim. No, I don't think so. Please believe me. Think about what you need for the future, for your family. Which life do you want to live? And then you tell everybody, like I do, you can do it. You don't have to do it. You can do what you want. But I tell everybody and everyone, when I meet a nice guy like you can be sure I will tell you the dream job. Eli kun tapaan, voit olla varmoja siitä, että kun tapaan seuraavan kerran mukavan kaverin, kuten sinut, niin kerron ne asiat juuri niin kuin tänään on kertonut. Kerron juuri sen, että tämä on se unelmatyö. So, and the last point for tonight. Viimeinen pointti tälle illalle. Ladies and gentlemen. Miehet ja naiset. Naiset ja miehet. You was a long time the super countries, the superstars in PM International worldwide. Eli Skandinaavian eri maat olivat niitä superstaroja PM Internationali maailmanlaajuisesti. And really, you don't lost your skills. Eli te ette ole kadottaneet taitojanne yhtään mihinkään. You get only some tests for maybe from God. He will test you that you are the right people to get ready to change this world, to make the world better, to give more health in the world, to give more chances for anybody else. And believe me, the next 2 years, the world will changing completely. Uskokaa minua, että seuraavan 2 vuoden aikana asiat muuttuvat totaalisesti ja olette saaneet nyt ehkä tuolta ylhäältä hiukan koittelemuksia, mutta tiedän, että pystytte siihen. So, and this is what I can tell you. I can only say thank you for all the work what you did in the past. Voi vain kiittää siitä työstä, mitä teitte menneisyydessä. And the last point. Ja nyt se ihan viimeinen pointti. Promotion is everything. Promootio on kaikki. So, what can we do? Mitä voimme tehdä? I put this picture from you in my Facebook. Laitan kuvani teistä tästä Zoomista omaan Facebook-sivullemme. In just 1 minute. Minuutin päästä. So, and then you can write a comment. You can photograph your Picasso, your own Picasso. Eli voit you can give some power comments, and then you are calling your team partners and say, hey, it's so easy. We get a presentation. I need you tomorrow. And we make a recover from all the information which I got tonight. And we go back to the peak. We go back to the Champions League. We change the world. You and me, everybody will be happy. Eli kaikki ovat iloisia, me teemme yhdessä sen, eli nyt linjat kuumiksi, kerrotte mitä tässä tapahtuu ja huomenna teillä on uudet työkalut käytössä ja olette yhteydessä, te teette töitä oman tiimin kanssa ja pääsette taas uudestaan niille tasoille, missä jo kerran olitte jopa Champions Leagueaan asti. So I say again, thank you very much. Thank you for your time. And we will see you soon. Maybe some of you are in Sweden on the Business Academy. And otherwise, we go back to the track and back and bring Scandinavia on top of PM. Kiitos Joachim. Thank you Joachim. One thing, I need the recording link. Yeah. Eli kiitos Joachimille. Supermahtavaa oli olla mukana tässä Zoomissa. Ja totta kai nauhoitus on saatavilla tuttuun tapaan 24 tuntia konferenssin jälkeen. Jakakaa sitä niin, että persus palaa. Kiitos. Okay, thank you very much. Right now, I have shared, I write down, thank you, Finland.
for your time tonight. So, and now everybody of you can leave a comment, make a promotion and action without end, make a screenshot for 40, 50 comments, and then you go out and share this with all your team partner, and next time we are 500. Eli ensi kerralla meitä on 500, kun menette kaikki kirjoittamaan Joachimin kotisivuille kommenttikenttään. Okay, this is very äsken kerrottiin. Promotion is everything. Show the promotion. Not here, for here is very fine, but in Facebook, Joachim Heberlein, and then you share it with everyone. Eli jakakaa se joka paikassa omilla sivuillanne ja meidän omilla sivuillamme. Käykää tykkäämässä Joachimin juuri laittamaa kuvaa ja kirjoittakaa kommentti sen kenttään ne jutut sinne, Thank you very much. Kirjoittaa. Kiitos.